Numerolla 9 Marjaniemen uimarit, Peno Ridala, Marjaniemen uimarit, Petri Vilponen. Anna mennä vaan! Hyvin kohotettua, että toimittajan mies 900 metrin uinnissa on sitä monta harvinaisen selvällä erolla seuraamista. Ei Alpon veti noustaan otanut aika lujaa tämän ja virallinen aika on tällä hetkellä ja maalissa nyt voittaja. 9.28 lujaa tultiin. No niin, naisten sarjan lähtö. Ja tällä hetkellä aikaa on kulunut, täällä on virallinen ajanottaja. 8 minuuttia. Tytöt ovat jo paluun matkalla, eli aika vihasta vauhtia sieltä tullaan, kun kaikki ovat kääntäneet. Eli varmasti tyttöjenkään ajat ei kovin paljon päälle 10 minuutin kärjen osalta. Kohta juuri. Ei, nyt on niin koko väärin, vielä näin osalta.